Pelilaite onnistui haalimaan itselleen uuden iPhone 6 Plus-mallinkin. Näitä oli todella, todella vähän Suomeen päätynyt. Siitäkin liikkeestä, mistä me saatiin, niin tämä oli viimeinen ja toinen. Eli niitä oli kaksi kappaletta jäljellä. Aika moni joutui pettymään varmasti tänään aamusta, mutta meillä kävi tuuria. Saatiin nyt esittelykappaleeksi yksi meillekin. Koitetaanpa katsoa, miltä se käteen tuntuu. Otetaan luotettu avausväline. Suhteellisen suuri puukko, mutta ei se haittaa. Melkein sormenkin leikkasin. Otetaan sopivasti kulmista. Se tässä oli huomionarvoista, että me oltaisiin haluttu 64-giganen malli. Saatiin 16-giganen. Tällä mennään. Katsotaan, jos jossain vaiheessa sitten hankitaankin 64 ja keksitään tälle 16-selle uusi omistaja, mutta sitä varten seuraappa pelilaitetta Facebookissa tai Twitterissä, niin saatat päästä kilpailuun mukaan. Katsotaan, mitä täältä löytyy. On kyllä kutosen verrattuna ison oloinen jo pelkästään pakettia katsomalla. Katsotaan, miltä se oikeasti näyttää. Joo, kyllä. Oho. Yllättävän kevyt, pakko myöntää. Mutta on kyllä kokoa. Palataan siihen kohta. Täältä todennäköisesti löytyy samat kuin kutosen mukana. Lippu ja lappu ja varmasti muutama tarra. Lightning kaapeli, Apple-laturia, AirPod-kuulokkeet. Vakiot ja vakio Applen pakkaustyyli. Täältä kyllä, tämän ne kyllä osaa. Mennäänpä itse kottimen kimppuun. On iso. Pakko myöntää. Tämä on aika iso. No juu. Oho. Tämä vaatii kyllä hetken tottumista. Muutenhan tämä on oikeastaan melkein identtinen. Identtinen iPhone 6 kanssa. Yläreunassa ei ole mitään. Virtanappula on siirtynyt tänne melko ylös oikeaa reunaa. Kyllä siihen. Kyllä tästä tulee kyllä vähän hieman hankalassa paikassa, mutta okei, muistettakoon. Aika moni käyttää puhelimen avaamisen nykyään sormenjälkilukijaa, jolloin sä et tule täältä sitä käyttämään muuta kuin hyvin hyvin harvoin. Monesti näin tämä on kädessä. Tai näin. Ja tosiaan oikeassa reunassa virtanappula, SIM-kortin paikka ja mitään muuta. Pohjassa kaiutin, lightning-portti, mikinreikä, kuulokeliitäntä ja muuta. Hyvin sileä. No, on tämä ohut. Vasemmasta reunasta löytyy sitten äänenvoimakkuuden säätimet ja mykistysnappi. Tässä samalla tavalla kuin kutosessakin, niin hyvin lyhyt liike. Mahtaakohan mennä taskussa herkästi päälle. Eikä ole vielä taipunut tämä meidän malli tietysti, kun just otettiin laatikosta. Aika komia. Takaa löytyy optisella kuvavakaimella varustettu kamera. Tämä on siis parempaa kuin iPhone 6. 6:ssa se on toteutettu digitaalisesti kuvavakauttaminen, mutta tästä löytyy optinen, se vakauttaa sitä mukavasti. Toinen mikinreikä ja sama tuplasalama. Ja samanlainen valettu Apple logo. Sen näkisi, jos purkaisi puhelimen, niin siinä on tosiaan oikeasti, se on metallista valettu. Mutta hyvin hyvin tasainen. Ja antennin aukot alumiinikuoressa. Hetken tätä käpistelyä, niin paremmalta tämä tuntuu käteen. Palataan myöhemmin käyttökokemusten merkeissä. Seuraa pelilaitetta Facebookissa, Twitterissä tai YouTubessa. Tulemme tämän kanssa tosiaan saattaa olla, että hankimme vielä 64-gigaisen tilalle, joten
Että kilpailun poikastakin saattaa olla luvassa. Katsotaan miten käy. Muista seurata.